Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on ukulele. Ukulele on kitaransukunen soit, joka kehitettiin 1800-luvun lopulla Havaijilla. Ukulelessa on 4 kieltä. G, C, E ja A. Ja ukulelella voi soittaa myöskin sointuja. Soitudiagrammia luetaan niin, että sun vasemman käden sormet on numeroitu. Etusormi on 1, keskisormi on 2, nimeton on 3, pikkurilli on 4. Ja tämmöistä soitudiagrammia luetaan niin, että sä kuvittelet tämän ukulelen näin päin tähän viereen. Ja jokainen pystyviiva vastaa aina yhtä ukulelen kieltä. Ja täällä kun on tää 3, tarkoittaa, että nimettömällä soitetaan. Ja nyt kun tää pallura on 3 välissä, 1, 2, 3, niin myöskin täältä ukulelesta sä etsit 3 väliin. 1, 2, 3, ja nimettömällä painat sieltä. Tulee C-duuri. Ja aamollissa sama juttu, kakkossormella eli keskarilla painetaan täältä toisesta välistä. 1, 2. Ja nämä valkoiset pallurat täällä tarkoittaa, että näistä kielistä sun ei tarvi huolehtia, että ne saa ihan vapaana soida, sun ei tarvi mistään painaa. Ja näillä kahdella soinnolla voi soittaa uupunut mummu-biisin tai minkä tahansa muunkin biisin, missä on pelkästään C ja aamolli. Tuomaksen musanurkkaa.